Ei ollut varmaan helppo kasvattaa meikäläistä. Joo. Ei se nyt niin helppoa ollut, mutta en kyllä hetkenkään väittäisi pois. Mutta kyllähän me tehtiin jotain virheitäkin. Eihän me kaikkea tiedetty. Nuoret vaan. Siinä missä loppu taito, niin siinä alkoi rakkaus. Sitähän meillä on aina riittänyt. Tämä on se Lellu ja Kari oli työ. Se oli mun elämäni parasta aikaa. Niin se oli munkin. Parhaat vanhemmat, mitä mä voisin kuvitella. Mä haluaisin, että te olisitte alusta asti mukana kasvattamassa Tukkua. Mitäs sais olla? Nyt ei leikkiä. Minkä takia? Hakijalta potkut. Käski häppy kaupungista. Minkä takia? Oot sä mokannut jotenkin? No muuten vieläkään tiedä, että mitä sä teet työksessä. Se on vähän pidempi tarina. Meidän pitää lähteä. Nyt. Ei käy, mulla on kahvila avajaiset. Kahviloita on kaikkia. Me voidaan ostaa sulle uusi. Tällä on mulle tunnearvoa. Oon ollut täällä töissä aikoinaan pitkään. Kultako, kaikessa ei ole aina kyse susta. Mitä? Sä oot ihan oikeassa. Välillä on kyse myös susta. Mä tiedän, että sä petit mua. Sieltä sä tuommoista kuuluu. Älä selitä. Mä tiedän, että se on totta. Entä jos mitään pomoa ei se ole olemassa? Jos JP keksii satuja, että huomio lähtee pois tiestä. En mä usko. Kaikki merkit viittaa siihen, että komentoketjussa on joku elin JP:tä ylempänä. No joo, mutta entäs jos merkit viittaa just sinne, mihin JP haluaa? Se on helvetin ovela tyyppi, eikä se luota kehenkään. Mielenkiintoinen teoria. Mutta toi on pelkkää spekulaatiota. Ja me ei tällä hetkellä tarvita spekulaatioita, vaan ihan raskautta. Me tarvitaan niitä nopeasti tai rajalla silmällä tutkinnon puolella. Sä tiedät, että sulla on tällä hetkellä 2 tutkintaa, joista kumpikaan ei tule tulosta. No, mutta tulee tuottamaan. Molemmat. Sinä halusit tavata. Oletan, että tämä liittyy ehdotukseeni. Mä olen tehnyt nyt päätökseni. Onnea valinnasta. Liike on hyvissä käsissä sinun omistuksessasi. Tuskin sua aidosti kiinnostaa Nelismon tulevaisuus. Myönnettäköön, että kaupan pyörittäminen tälle naapurustolle on suuri kunnia. Se valitetaan. Vandaalia voi pyörittää ihan yksin tuolla.